Himoksen tarinan alussa olivat Jussi, Vuori ja Kuokkanen. Väinölinna tuskin pahastuisi, että olemme vähän mukailleet täällä Pohjantähden alla trilogia. Jussi sai Rukalla paikallisjohtajana ollessaan ajatuksen. Totesin ensinnäkin, että Ruka on suurista asiakasmassoista harmittavan kaukana Suur-Helsingin alueelta ja aloin miettimään, että onko eteläisessä Keski-Suomessa maastollisesti parempaa paikkaa, ja etsimällä se löytyikin 5 vaihtoehdoista Himos-Vuori-ketju. Pohjoisrinteiltä aloitimme. Lapsiperheet olivat erittäin tärkeässä roolissa heti alusta alkaen. No nyt kun Päivin kanssa perustettu Himos-hiihtokeskus täyttää vuodenvaihteessa 40 vuotta, se on pitkä aika, mutta se on myöskin lyhyt aika. Tuli tarve laajentaa rinteitä. Länsi-Himoksen rinteet avattiin 1988. Oli 2 keskusta ja keskusten välillä liikennöi skibussi kuljettajan laskettelijoita lännestä pohjoiseen tai pohjoisesta länteen. Vuonna 2001 aloitettiin pohjois- ja länsirinteiden yhdistäminen. Tuolloin avattiin luoteisrinteet ja tadaa! Jussi ja minut vihittiin avioliittoon. Vuonna 2006 avattiin ensimmäiset Keski-Himoksen rinteet ja siirtymärinteet pohjois- ja länsirinteiden välille. Suuri unelma vuoriketjun valloittamisesta oli tuolloin täyttynyt. Minähän olen Jämsänkosken poikia, eli hiihtoa luonnollisesti Veikko Hakulisen viitoittamana harrastettiin kovastikin nuorena. Mutta laskettelun olen aloittanut todella myöhäisellä iällä, yli 30-vuotiaana. Himos on myös meidän elämäntarina. Sen lisäksi, että meidät vihittiin rinteissä avioliittoon, niin meidän rakas poikamme Joona on myös kastettu Himoksella, ja Joonan mattohissin vihkiäisiin osallistuimme koko perhe. Ja nimenomaan perheille Himos on tehty, ja perheet ovat Himoksella viihtyneet 80-luvun alusta alkaen aina näihin päiviin, ja toivotaan, että viihtyvät toki jatkossakin. Tänä päivänä Himos on vakiinnuttanut asemansa Suomen 4. suurimpana hiihtokeskuksena hissiliikevaihdoltaan ja kävijämääriltään. Himoksella on 26 rinnettä ja 17 hissiä, ja niiden kapasiteetti on parhaimmillaan reilu 22 000 henkilöä tunnissa, joten täällä ei aika todellakaan kulu sitten hissijonoissa, vaan pääsee nauttimaan näistä Himoksen upeista rinteistä. Tärkeässä roolissa on meidän pitkäaikainen ja ammattitaitoinen henkilökunta. Parhaimmillaan meillä on täällä noin semmoisia 35 vuotta talossa olleita ja Himosvuoren korkeakoulun käyneitä työntekijöitä, joten ammattitaitoa näiden rinteiden kunnostamiseen kyllä löytyy. Himosyhtiöiden liiketoimintaan kuuluu tänä päivänä tietenkin laskettelurinteet. Sen lisäksi meillä on välinevuokraamotoimintaa ja karavaan toimintaa. Vakituisia henkilöitä on töissä tällä hetkellä parisenkymmentä ja sesonkityöntekijöitä aina sitten sesonkiajasta riippuen, niin parhaimmillaan 115 sesonkityöntekijää taitaa olla listoilla. Uusia investointeja toki tehdään ja sekin vaatii työtä, ja niiden suunnittelu vaatii työtä, toteutus vaatii työtä. Viimeisimmistä isoista nyt tietenkin tuo tuolihissi oli todella merkittävä meille. Länsi-Himoksen 4 hengen uusi moderni tuolihissi, ja nyt sitten tänä kesänä tietenkin toi karavan alue, mikä rakennettiin tähän länsirinteiden juureen. Vanha karavan alue oli tässä hotellin paikalla, mihin on nyt rakentumassa tämä Keskimaan 400 sänkyä kattava huoneistohotelli. Himoksen rinteet on Himos-Jämsän alueen talvimatkailun ehdoton vetovoimatekijä, ja ne tuovat tänne alueelle ja alueen yrittäjille sekä myös Jämsän yrittäjille merkittävän matkailutulon.